Tänään valitaan Suomen 13. tasavallan presidentti, mutta onko hän valitsijayhdistyksen ehdokas Pekka Haavisto vai kokoomuksen ehdokas Alexander Stubb? Tässä lähetyksessä seuraamme vaalituloksen kehittymistä, kuulemme useita mielenkiintoisia haastatteluja ja saamme terävät analyysit huippuasiantuntijoilta. Tänne tulostudioon saapuvat illan aikana keskustelemaan muun muassa entinen pääministeri Jyrki Katainen, europarlamentaarikko Ville Niinistö ja monia muita. Kiva, että olette mukana. Lämpimästi tervetuloa. Kanssani täällä studiossa ovat MTV-uutisten yhteiskuntatoimituksen päällikkö Eeva Lehtimäki, Åbo Akademiin valtio-opinprofessori Kimmo Grönlund ja entinen pääministeri ja presidentinvaalien kokemusasiantuntija, itsekin kahdesti ehdolla ollut Matti Vanhanen. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Matti, millä mielin olet seurannut vaaleja ja erityisesti tätä toista kierrosta? No, toinen kierros on mennyt vähän niin kuin